Kuten tiedämme, murtolukujen kertolasku on helppoa. Kerrottavien murtolukujen osoittajat kerrotaan keskenään ja nimittäjät kerrotaan keskenään. Jakolasku ei ole juuri sen hankalampaa. Avuksi otetaan käänteisluvun käsite. Toistensa käänteisluvuiksi kutsutaan lukuja, joiden tulo on 1. Esimerkiksi kun 4 kerrotaan 1/4, saadaan tulokseksi 1. 4 käänteisluku on siis 1/4 ja 1/4 käänteisluku on 4. 4 voidaan kirjoittaa muodossa 4 jaettuna 1. Sen käänteisluku saadaan, kun tämän murtoluvun osoittaja ja nimittäjä vaihdetaan keskenään. Tämä pätee yleisesti kaikkiin murtolukuihin. Murtoluvun käänteisluku saadaan, kun osoittaja ja nimittäjä vaihdetaan keskenään. Palataanpa murtolukujen jakolaskuun. Luku jaetaan murtoluvulla kertomalla se kyseisen murtoluvun käänteisluvulla. Otetaan esimerkiksi tehtävä, jossa 5 jaetaan 2/3. Vastaus saadaan kertomalla 5 2/3 käänteisluvulla eli 3/2. Vastaus on 15/2 eli 7,5. Harjoitellaan sitten seuraavaksi murtolukujen jakolaskua. Eli aloitetaan yksinkertaisesta tapauksesta 3/4 jaettuna 2/3. No, nythän muistetaan, että murtolukuja jaetaan sillä tavalla, että ne kerrotaan sillä jakajan käänteisluvulla. Ja tässä se luku, millä jaetaan, on 2/3 ja sen käänteisluku on 3/2. Eli kirjoitetaanpas tämä jakolasku nyt sitten kertolaskuna. 3/4 kertaa tämän jakajan käänteisluku. Eli 2/3 käänteisluku on 3/2. Osoittaja ja nimittäjä vaihtaa paikkaansa. No niin, me saadaan tästä kertolasku, mikä me osataan kyllä ratkaista. Eli saadaan siitä 9/8, eli 1 ja 1/8. Hyvä. Sitten toinen 1/2 jaettuna 1/10. Sama juttu kuin äsken. Muutetaan jakolasku kertolaskuksi sillä tavalla, että kerrotaan tuolla jakajan käänteisluvulla. Jakajan käänteisluku on 10 jaettuna 1, tai oikeastaan pelkkä 10. Tästä saadaan 10 jaettuna 2, eli 5. Eli tästä nähdään, että kun jaetaan 10-osalla, oikeasti kerrotaan 10. Sitten jaetaan 4 3/4, ja se tapahtuu tietenkin samalla tavalla kuin äskenkin. Jakolasku muutetaan kertolaskuksi. Kerrotaan 4 4/3. Saadaan siitä 16/3. Ja sekaluvuksi muutettuna siitä saadaan 5 ja 1/3. Voit tarkistaa, jos haluat, mutta näin se menee. Hyvä. Sitten 5,5 jaetaan puolella. Taas muutetaan nyt toi sekaluku ensin murtoluvuksi. Siitä saadaan 11/2. Ja sitten kun me jaetaan 1/8, niin me oikeasti kerrotaan 2/1. No, 2/1 on 2. Ja tästä saadaan sitten loppujen lopuksi 11. Sitten vielä viimeinen 4 ja 2/3 jaettuna 2 ja 4/5. Muutetaan nämä ensin murtoluvuiksi. Tuosta saadaan 14/3. Ja pidetään nyt vielä tuo jakolasku siellä tallessa. Ja tästä saadaan 14/5.
viidesosaa. Ja nyt muutetaan se kertolaskuksi. 14 kolmasosaa kertaa 5 14 osaa. Ja siitä saadaan sitten 5 kolmasosaa, koska nämä 14 täällä kumoavat toisensa. Saadaan 1 ja 2 kolmasosaa.